No niin, jahtimestarille kiitos, ollaan tekniikka on kunnossa ilmeisesti. Johanna, tervetuloa pitämään esitystä ja sitten täällä on kaikki kirjat varmaan jo melkein myytykin, mutta vielä on 3 jäljellä. Joo, kiitos. Ja sitten semmoinen maksupäätekin on, että ehkä ne menee kaikki kaupaksi. No sitten ole hyvä ja aloita. Kiitos paljon Tarkku esittelystä ja tosiaan hypertodellisuudesta. Eli mun kirja, joka ilmestyi vuosi sitten syksyllä Pasan Booksin kustantamana. Hypertodellisuus. Ja siitä olisi tosiaan tarkoitus sitten tänään enemmän kertoa. Ja tämä on oikeastaan mulle tänään, kun me ollaan täällä luonnonfilosofian seurassa, niin tuntuu, että jollakin tapaa yksi ympyrä sulkeutuu. Mä itse muistelin tuossa, että 28 vuotta sitten olin K.V. Laurikaisen emeritusprofessorin tieteen filosofian kurssilla tuolla Helsingin yliopiston teoreettisen fysiikan laitoksella. Ja siitä oikeastaan lähti se mun kiinnostus tavallaan tieteen filosofiaankin. Ja no ehkä se oli tavallaan ne ajatukset lähtenyt jo aikaisemmin liikkeelle, mutta tavallaan se ajatus, että meidän pitäisi jotenkin enemmän ehkä ymmärtää tätä kaikkea, tätä meidän todellisuutta. Ja tosiaan tänään kerron, en ehkä koko kirjaa käy läpi, vaan ehkä joitakin semmoisia pointteja sieltä kirjasta, mikä voisi ehkä ajatella, että joista voi olla jotakin, mikä laittaa liikkeelle itsessä ajatuksia, ja jotka on mulle itselle ollut semmoisia, mitkä on herättänyt kiinnostusta yrittää ymmärtää yhä lisää. Eli toisaalta mä toivon, että tuossa kirjassa on joitakin vastauksia, mutta varmasti se laittaa liikkeelle myös uusia kysymyksiä. Ja ehkä se onkin tärkeintä, nimenomaan se kysyminen. Ja oikeastaan tähän lauseeseen, John Wheelerin lauseeseen, haluaisin tietää, mistä tässä kaikessa on kyse ennen kuin se on kokonaan ohi. Jollakin tapaa mä koen, että siihen tiivistyy paljon. Ja mulla itsellä on oikeastaan ihan lapsesta lähtien ollut halu ymmärtää tätä todellisuutta. Ja se oli varmasti myös yksi syy, minkä takia mä lähdin aikoinaan lukemaan myös fysiikkaa. Ajatus, että sieltä fysiikasta voisi löytyä ehkä jonkinlainen teoria, joka selittäisi tätä meidän koko todellisuutta ja kaikkea, mitä me koetaan. Ainakin voisi kuvitella, että sieltä löytyisi vastauksia, jolla voisi ymmärtää paremmin todellisuutta. Ja fysiikan tarkoitushan on oikeastaan just yrittää ymmärtää ja pyrkiä selittämään sitä todellisuutta paremmin, mitä tämä on. Mutta oikeastaan todellisuudestakin on kirjoitettu paljon kirjoja ja se ajatus, että meidän tiede on oikeastaan vain sen 400 vuotta vanha suurin piirtein. Ja jotta voisi ymmärtää todellisuutta, niin on varmasti mentävä aika pitkälle myös tulkintaan ja metafysiikkaankin ja yritettävä hakea vastauksia aika laajalti. Ja mä koin itse, että kun tuota kirjaakin kirjoitin, että jollakin tapaa piti vähän laajentaa sitä, tavallaan se oma ajattelu, niin piti laajentaa sitä ajattelua, että mitä me oikeastaan ymmärretään ja että enemmän ehkä semmoista analysointia vielä tehdä, mitä olin ehkä ajatellutkaan tekeväni. Mutta oikeastaan meidän pitäisikin ehkä uskaltaa kysyä niitä kysymyksiä ja jopa myöntää välillä se, että me ei osata eikä ymmärretä aina kaikkea. Että meidän pitää niin kuin opetella asioita enemmän. Nämä oli oikeastaan sellaisia kysymyksiä, mitä mä pohdin silloin kirjan tavallaan todellisuutta miettiessäni, että mitä me todella tiedetään todellisuudesta ja mikä yhteys todellisuudella ja tietoisuudella on. Ja toisaalta se, että mitä meidän nykyinen fysiikka, moderni fysiikka kertoo todellisuudesta. Ja sit usein törmää esimerkiksi simulaatiokysymykseen, että eletäänkö me simulaatiossa, niin jollakin tapaa tuntuu, että myös siihen pitää ottaa kantaa. Mutta tavallaan niin kuin ajatus siitä, että me voitaisiin ymmärtää paremmin
tavallaan ehkä meidän jokaisen pitäisi jossain vaiheessa tehdä sitä, että hakee vastauksia ja pysähtyy ja yrittää ymmärtää ja pyrkiä niiden kysymysten kauttakin muotoilemaan ihan uusia kysymyksiä. Itse asiassa tämähän on se, että voidaanko me edes ymmärtää se todellisuuden olemus, niin tämähän on todella vanha kysymys, että sehän lähtee oikeastaan sieltä Platonin ajoista. Platon jo Timaioksessa kuvailee sitä, että miten me todellisuuden ymmärtämiseksi tarvitaan 3 olemassaolon muotoa. Ja näistä tosi oleva, eli kaikkeus, joka todella on sitä, mitä me ei voida koskaan oikeastaan tavoittaa, ja se on sitä muuttumatonta alkuperäistä. Mutta me tiedetään, että se on siellä, mutta sitä me ei voida tavoittaa. Sen lisäksi sitten meillä on tämä meidän aistein havaittava maailma, joka on koko ajan erilaisessa muutoksen tilassa, ja se on luotu sen tosi olevan mallin mukaan. Ja Platon kuvasi näitä tavallaan sillä ajatuksella, että on isä, äiti ja lapsi, ja sitten tosiaan se lapsi, se, joka on saanut sen olemassaolon. Ja nämä kaikki oikeastaan yhdessä on se, mikä muodostaa sen meidän todellisuuden ja ymmärryksen todellisuudesta. Mutta tavallaan me oikeastaan tavoitellaan yhä sitä samaa kuin siellä antiikin aikoina. Ymmärrystä siitä, että mikä on todella sitä muuttumatonta ja todellista ja sitä, mikä todella on. No oikeastaan tämä ei ole vaan ehkä semmoinen, tai vaan filosofinen kysymys, vaan se on oikeastaan äärimmäisen tärkeä kysymys meille kaikille, koska se meidän todellisuuskäsityskin on semmoinen, mikä on pohja kaikille meidän ajatuksille ja uskomuksille ja arvoille. Ja se määrittää oikeastaan sen, miten me nähdään kaikki meidän kysymykset, kaikki mitä me kohdataan elämässä. Ja helposti se unohtuu, että se meidän oikeastaan lähestyminen asioihin on subjektiivista. Havainto, motivaatio ja asenne, ne on kaikki subjektiivisia. Ja niin kuin tässä kuvassa, kun me katsotaan tuota sylinteriä, niin se näyttää toisesta suunnasta ympyrältä ja toisesta suunnasta se näyttää neliöltä tai suorakaiteelta. Ja voi jopa riidellä ehkä siitä, että tämä on todella ympyrä, ei kun se on neliö. Vaikka se todellisuus on ehkä jotakin ihan toista. Me tiedetään, koska meillä on enemmän tietoa, me tiedetään, että se on sylinteri. Tai ainakin näyttää siltä. Mutta se, mitä meidän pitäisi ehkä muistaa, on just se, että sitä näkökulmaa voi oppia muuttamaan. Että tavallaan me voidaan rikkoa sitä meidän ajattelua ja haastaa niitä oletuksia ja saada ihan erilainen kuva siitä todellisuudesta. Ja se me oikeastaan nähdään, mitä me ollaan valmiita näkemään. Että meidän tavallaan se lähestyminen siihen todellisuuteen määrittää myös sen, mitä me siitä huomataan. Tuossa esimerkkinä on Englannin kuninkaan lääkäri William Harvey 1618. Hän oivaisi jotakin merkittävää silloin sydämen lyönneistä. Ja hän teki havainnon sydämenlyönneistä, että sydämen tehtävä ei ollutkaan toimia lämmittimenä, vaan tosiaan, tai niin kuin siihen asti oli luultu, vaan pumpata verta. Ja tietenkinhän ihmiset oli huomannut sydämen sykkivän ja tiesi, että syke vaihtelee, mutta tieteessä sitä ei ollut ilmiönä olemassa, koska silloin käytössä oli antiikin ajoista peräisin oleva Galenoksen malli. Eli tavallaan se ajatus siitä, että tavallaan kokemus oli eri kuin mitä se teoria, jota käytettiin. Ja silloinhan tosiaan niin kuin ihmisten tutkiminen oli kiellettyä, ja tosiaan William Harvey sitten julkaisi nämä tuloksensa 1618, ja koko Eurooppa paheksui silloin. Venetsialainen lääkäri Emilio Parisano sanoi muun muassa, että Venetsiassa ei ole ketään, joka kuulisi sydämen lyövän. Ja tavallaan vaikka nämä tutkimustulokset oli tullut ja ihmisetkin tiesi, mitä sydän sykkii ja syke vaihtelee, mutta kuitenkin se, mitä tieteessä sanottiin, oli aivan eri. Ja tätähän on tapahtunut kautta aikojen. Eri yhteyksissä on erilaisia esimerkkejä siitä, miten
tavallaan se vallitseva käsitys määrää sen myös, mitä me nähdään. Ja aina jotenkin se vallitseva ajattelu on, että tällä hetkellä me tiedetään just niin kuin asiat on, mutta varmastikaan ei edes nyt ole niin, että tällä hetkellä meillä olisi kaikkein paras tieto asioista. Että oletetaan, että se tämänhetkinen tieto on ainoa oikea ja totta. Tässä vielä oikeastaan vähän kiteytettynä sitä, että mikä se meidän nykyinen ajattelu oikeastaan, mihin se perustuu. Että meidän vallitseva ajattelu, tieteellinen materialismi tai materialistis-reduktionistinen lähestyminen, niin pohjaa oikeastaan näihin ajatuksiin siellä taustalla. Ja pitää oikeastaan ymmärtää, koska se ohjaa kaikkea sitä, minkälaisia myös kysymyksiä me siitä todellisuudesta osataan esittää. Eli taustalla on oikeastaan se kysymys, tai ne ajatukset, että materia on kaiken perusta ja että kaikki materia voidaan redusoida yhä pienempiin osasiin, palauttaa yhä pienempiin osasiin. Ja valitsee myös kausaliteetti, syy-seuraussuhde, determinismi, että kaikki on ennalta määrättyä, jopa ehkä sieltä alkuräjähdyksestä lähtien, tavallaan kaikki vuorovaikutuksetkin on ehkä jo siinä säädetty. Ja tältä pohjalta on jotenkin helppo nähdä se ajatus, että meillä on tavallaan semmoinen egoistinenkin ajattelu, että me ollaan ensisijaisesti yksilöitä ja pidetään materiaa tärkeänä. Ja tämä ajatteluhan on levinnyt myös muihin tieteenaloihin kuin vain fysiikkaan, eli biologia, neurotieteet, se ajatus siitä, että me synnytään sellaisiksi, kun meidän geenit määrää ja tätä ei voisi vaikuttaa. Ja tavallaan monen asian sen lähestyminen kaikkiin oikeastaan kysymyksiin tulee jossakin vaiheessa käsittelyyn tämän kautta. Mutta ongelmiahan tässä tietenkin on muun muassa se tietoisuuden kysymys, että miten tietoisuus nähdään. Ja materialismin pohjalta ehkä se ajatus voidaan nähdä, että voiko esimerkiksi sen, että materian tavallaan, kun me nähdään, että materian kautta, että me voitaisiin palauttaa se myös semmoisiin pienempiin osasiin, myös se tietoisuus, että tietoisuus voitaisiin koostaa pienemmistä osasista. Tässä vielä oikeastaan tästä tietoisuudesta, että mitä se tietoisuus on ja miten syntyy ja miten sitä voisi sitten selittää näiden eri lähestymisten kautta. Eli materialismin kautta ajatus on se, että koska materia tosiaan voidaan koostaa pienemmistä osasista, niin ajatellaan myös, että tietoisuus myös samalla tavalla koostuu niistä osista. Ja keho on perustava ja sitten tietoisuus on vain aivojen ominaisuus. Ja tietoisuus on syntynyt sen evoluution aikana jossakin vaiheessa. Ja sitten panpsykistinen ajatus oikeastaan tähän on se, että tietoisuus on sen materian ominaisuutta ja sillä usein yritetään hakea ehkä selittää sitä tietoisuuden ja materian yhteyttä. No, dualismi ajatuksena taas pohjaa siihen, että keho ja mieli tai sielu on oikeastaan, ne on erillisiä, mutta ne vuorovaikuttaa jollakin tavalla. Mutta ei osata selittää, että miten ne vuorovaikuttaa. Ja molemmat maailmat on tavallaan erillisiä. Ja tämä ehkä ajatuksena voidaan, no tältä pohjaltakin jo ehkä hylätä, että se vuorovaikutustapa on, ettei osata selittää, miten tämä tapahtuu. Idealismin pohjalta taas sitten ajatus on se, että tämä on enemmän tosiaan sitä Platonin lähestymistä, eli että tietoisuus on perustavampaa kuin materia, sillä se on tosiaan ainoa, mitä on olemassa, ja aivot on vain käyttöliittymä, ja sitten tosiaan tietoisuus on jossakin muualla. Ja tosiaan panpsykismin ajatus on se, että kaikessa on tietoisuus, ja se voidaan yhdistää sitten tosiaan idealismiin tai materialismiin. Luonnossa on tosi kiinnostavia esimerkkejä siitä, tai miten tietoisuus, tai jotka laittaa miettimään sitä tietoisuutta. Tässä on tämmöinen esimerkki, on tämmöinen planaria, laakamato. Ja tämä laakamato on sellainen, joka kykenee uusimaan itsensä täysin. Ja ne on käytännössä kuolemattomia, satoja miljoonia vuosia vanhoja nämä laakamadot. Ja jos tosiaan otetaan, tämä on itse asiassa
Michael Levin teki tutkimuksia ryhmänsä kanssa ja he tosiaan tutki tätä laakamatoa ja totesi, että jos otetaan pienikin osa tästä laakamadosta, niin se pystyy kasvattamaan uudelleen sen koko yksilön takaisin 1-2 viikossa. Ja jopa tosiaan tosi pienestä osasta sitä matoa, jopa 1/279 osa oli ilmeisesti pieni, eli noin 10 000 solua, josta se pystyi rakentamaan koko yksilön uudelleen. Ja tosiaan mistä kohtaa vaan tätä solua, ja se kasvattaa sen koko yksilön uudelleen ja lopettaa sitten sen kasvamisen kokonaan. Ja tämä oikeastaan just laittaa miettimään, että missä se tieto on, jotta se pystyy kasvattamaan sen koko yksilön uudelleen. Sen täytyy olla jossakin muualla kuin aivoissa. Ja tietenkin tästä voi pohtia sitäkin, että onko nämä laakamadot tietoisia. Mutta esimerkiksi tämä Michael Levin ryhmässä he tutki sitä, nämä laakamadot oppii esimerkiksi oman asuinpaikkansa. Ja jos tosiaan oli otettu tuommoinen pieni osanen siitä madosta ja se kasvoi taas täyteen mittaansa, niin nämä uudetkin yksilöt ne osasivat mennä takaisin sinne samaan asuinpaikkaan. Että jollakin tavalla se tieto säilyi, mitä niissä aikaisemmissa yksilöissä oli ollut. Mutta tällaista samanlaista uusiutumistahan on monilla eri eläimillä, niin kuin sisiliskolla häntä tai sitten porolla sarvet esimerkiksi. Eli ne pystyy kasvattamaan uudestaan sen kokonaisuuden ja tosiaan niin kuin lopettaa sen kasvamisen, kun se on valmis se koko, sisiliskon häntä kun on valmis, niin se lopettaa kasvamisen. Missä se tieto sitten oikeastaan on, että jos ei se ole siellä aivoissa. Ja tässä tosiaan kokeiltiin myös sitä, että siinä erilaisilla sähköisillä ja kemiallisilla tavoilla muutettiin sitä tiedon kulkua, niin sitä mukaan myös muuttui tämän planaria-madon sitten se rakenne sen mukana. Eli pitäisikö siis oikeastaan meidän muuttaa sitä ajattelua ja valita oikeastaan sitä, tai enemmän semmoinen ehkä idealismin pohjalta oleva ajatusmaailma ja ajatella tietoisuus perustavaksi. Eli tämä kaikki olisikin jotakin idealismista kumpuavaa. Yksihän oikeastaan idealismin ongelmia on ollut vastata siihen kysymykseen, että miksi me ei koeta sitten sitä samaa, jos me ollaan, tai miksi me ei koeta sitä samaa, vaan me ollaan erillisiä, jos me ollaan pohjimmiltaan sitä yhtä ja samaa tietoisuutta. Eli meidän pitäisi pystyä esimerkiksi välittämään tietoa vaikka ajatuksen voimalla ja tietää toistemme ajatukset. Mutta tämän filosofi Bernardo Kastrupin ajatus voisi olla jotakin sellaista, mikä voisi selittää tätä, miten se tieto kulkee. Miksi me ei koeta samaa, jos me ollaan samaa tietoisuutta. Ja hän tosiaan selittää tätä samankaltaisella mallilla kuin on dissosiatiivisen identiteettihäiriön tilanteessa. Eli dissosiatiivisessa identiteettihäiriössä tämä on oikeastaan sama, mitä kutsutaan multipersoonahäiriöksi. Ja siinä tosiaan henkilö kokee, että hänellä on useita eri alipersoonia, altereita. Ja tässä esimerkiksi kuvassa tuolla oikealla, niin siinä on erään australialaisen naisen, miten hänen koki, että minkälaisia alipersoonia hänellä oli. Eli näistä yksi, eli toi numero 16, toi poikani oli tosi taiteellinen, ja hän osasi piirtää sitten kaikkien näiden alipersoonien kuvat. Eli tämä on ihan todellinen ilmiö, ja tosiaan sitä on tutkittu. Tuossa vasemmalla näkyy, itse asiassa tässä on erästä tutkimuksessa, jossa tutkittiin, tässä oli saksalainen nainen, joka oli sokea, ja tosiaan hänellä oli alipersoonia, joista osa oli näkeviä ja osa oli täysin sokeita. Ja sitten huomattiin, että tosiaan kun aivokuvantamisella tutkittiin, niin selkeästi näkyi se muutos, milloin sitten aina muuttui näkevästä sellaiseksi, joka ei näe. Tavallaan se näkyi selkeästi se muutos siellä aivokuvantamisen kautta. Mutta sitten tosiaan, että nämä tilat on täysin niin kuin todellisia,
Ja tätä on tosiaan niin kuin vielä tutkittu esimerkiksi tehty semmoinen tutkimus, missä Hollannissa tutkittiin, että oli esimerkiksi joukko näyttelijöitä, jotka näytteli esimerkiksi sitä, että niillä oli alipersoonia, ja tutkijoiden piti sitten tunnistaa näiden aivokuvantamiskäyrien perusteella se, että ketkä näyttelee ja onko nämä todellisia nämä tilat. Ja nämä kokeneet tutkijat niin pysty selkeästi tunnistamaan sen, että ketkä näistä näytteli, mutta niitä, joilla oli se todellinen tila tai alipersonahäiriö, niin näitä he koki, että nämä on täysin eri ihmisiä, joita silloin tutkitaan. Eli se näkyy tavallaan siellä aivoissakin ihan todellisena tilana. Ne hahmot voi olla myös aivan erilaisia, niillä voi tosiaan olla erilaisia sairauksia, erilaisia allergioita ja jopa tosiaan niin näkökyky voi olla toisilla ja toisilla ei. Mutta tässä esimerkiksi tämän saksalaisen naisen tapauksessa niin sitten terapian kautta onnistuttiin vähitellen palauttamaan tai tuomaan tälle vallitsevaksi se henkilö, tai se alipersona, joka oli näkevä. Mutta tosiaan Bernardo Kastrup selittää tämän dissosiatiivisen identiteettihäiriön kautta se meidän tietoisuutta ja minkä takia me koetaan se erillinen tietoisuus. Ja hän selittää, että me ollaan erkaantumia universaalista mielestä. Eli että se, että meillä on universaali mieli, universaali tietoisuus ja meillä on jokaisella omat henkilökohtainen mieli, me tavallaan ollaan peilikuvia siitä universaalista mielestä. Ja me koetaan tämä meidän fyysinen maailma siinä rajapinnassa, joka tapahtuu tavallaan siinä universaalin mielen ja tämän meidän henkilökohtaisen mielen rajapinnassa. Ja että me ollaan dissosioiduttu, erkaannuttu sitä universaalista tietoisuudesta yksilöiksi tähän samaan tapaan kuin tässä dissosiatiivisen identiteettihäiriön tapauksessa. Ja tässä oikeastaan niin kuin, tämä voisi selittää tämä koettu, että minkä takia vaikka me välillä joissakin tilanteissa voidaan saada samanlaista tietoa. Eli kun joku kokee jotakin, niin me pystytään tavallaan tuossa rajapinnassa toisille välittämään joitakin asioita, mutta kaikki sitten ei välttämättä, tai että kaikki ei välttämättä välity sen kautta kuitenkaan. Bernardo Kastrup on tosiaan tehnyt väitöskirjan tästä The Idea of the World ja kirjoittanut myös kirjan Analytic Idealism, Consciousness Only Ontology, josta löytyy sitten lisää näistä ajatuksista. Bernardo Kastrup tosiaan, hänen nähdäkseen, ja hän ajattelee niin, että maailma, joka me havaitaan, on tietoisuutta, ja se, mitä kutsutaan materiaksi, on tietoisuutta itseään. Tietoisuus on todellisuuden perustava osa, yhtä perustavaa kuin aika-avaruus ja aineen ominaisuudet. Ja hän näkee sen niin, että tietoisuus on perustavaa ja siltä vaikuttaisi. No, tietenkin fyysikkona pitää totta kai ne ajatusmaailma, mitä kvanttifysiikka toi tavallaan todellisuuden ymmärtämiseen ja miten meidän ajattelu on muuttunut sen kautta modernin fysiikan myötä. Ja kaikki ne mullistavat ajatukset, niin nehän kyseenalaisti jo lähtökohtaisesti oikeastaan sen materiaalisen maailmankuvan kyvyn kuvata maailmaa. Ja fyysikko Niels Bohrhan sanoi, että kaikki se, mitä pidämme todellisena, koostuu kaikesta muusta kuin todellisena pidettävistä osasista. Että meidän ei oikeastaan ole mahdollista erottaa havaitsijaa ja todellisuutta toisistaan. Ja itse asiassa jo myös K.V. Laurikainen totesi jossakin kirjassaan, että tietoisuuden vaikutus kvanttimaailmasta tekemimme havaintoihin on ensisijainen. Ja tavallaan ne ajatukset meidän pitäisikin ymmärtää meitä havaitsijoina, jotta me voitaisiin ymmärtää sitä, mitä me todella koetaan, eikä nähdä itseämme erillisenä. No, kvanttifysiikkahan ei oikeastaan kuvaakaan niin kuin havainnoista riippumatonta todellisuutta siellä hiukkastasolla,
vaan se kuvaa vaan sitä meidän tietoa siitä oletetusta todellisuudesta. Ja se antaa niitä todennäköisyysennusteita näille tietyille havainnoille, joita me koetaan. Et me ei oikeastaan voida edes sanoa, että tällä meidän arjen tasolla, tällä makrotasollakaan, niin fysiikka kuvaili sitä todellisuutta, vaan vaikka tieteessä tarkoituksena tietenkin on sen objektiivisen todellisuuden tavoittelu. Mutta havaitsemiseen ja toisaalta sen havainnon tulkitsemiseen niin tarvitaan tietenkin aina sitä ihmisen tietoisuutta. Ja me oikeastaan viime kädessä voidaan kuvailla todellisuutta vaan niin tarkasti, kun me kyetään sillä meidän omalla havainnointikyvyllämme. Että meidän pitäisikin ymmärtää sitä meidän omaa havainnointikykyä. Tässä on tavallaan tausta sille ajatukselle, että kaikki ne mahdollisuudet on olemassa, kunnes se toteutuva tapahtuu tai valikoituu tapahtuvaksi havaitsemalla. Mutta viime kädessä sen havainnon aina tulkitsee se ihminen, jolla on se tietoisuus. Et meillä ei oikeastaan ole koskaan tietoa semmoisesta todellisuudesta, missä ei ole sitä tietoisuutta havaitsemassa. Ja yhä vahvemmin näyttää siltä, että se pitäisikin hakea se vastaus siihen todellisuuden ymmärtämiseen sen tietoisuuden kautta, että se havaitsijan tietoisuus viime kädessä ehkä onkin se, joka romahduttaa sen aaltofunktion yhteen näistä vaihtoehdoista, siihen todellisuuteen, mikä me havaitaan. Mutta tämähän tosiaan tietoisuuden roolista aaltofunktion romahtamissa ei olla yhtä mieltäkään fyysikoidenkaan keskuudessa. No, fysiikassa ja kvanttifysiikassa on monia tosi kiinnostavia ilmiöitä, jotka laittaa miettimään, että mistä tässä kaikessa oikeastaan on kyse. Ja yksi tämmöisiä kummallisia tosiaan kvanttifysiikan ilmiöitä on kvanttitseno-ilmiö. Ja tähän tulee alun perin antiikin filosofi Zenosta, joka pohti, että jotta nuolen päästäkseen perille täytyy ensin kulkea puolet siitä matkasta, jonka sen on tarkoitus kulkea. Ja jotta se pystyisi kulkemaan sen puolet siitä matkasta, sen pitää ensin kulkea puolet tästä matkasta. Ja oikeastaan siis sen pitää pystyä kulkemaan ääretön määrä niitä puolikkaita matkoja edes päästäkseen siihen puoliväliin. Eli oikeastaan se ei koskaan pääse siis perille. Ja tämä kvanttitseno-ilmiö, se kulkee myös nimellä the watched pot never boils effect, eli vahdittu pannu ei koskaan kiehu. Ja tämähän on todellinen ilmiö, joka on todettu myös eli esimerkiksi Misra ja Sudarsan vuonna 1977 totesi tämän ilmiön radioaktiivisille hiukkasille. Ja totesivat tosiaan, että radioaktiivinen hiukkanen ei hajoa, jos sitä havaitaan jatkuvasti. Mutta tämmöiset ilmiöt laittaa miettimään myös sitä tietoisuuden roolia tässä kaikessa. Mikä on sen rooli? Et miten me oletetaan, että hiukkaset ne on lokaaleja partikkeleja, mutta mitä ne sitten oikeastaan on? Miten se tieto kulkee ja miten se meidän tietoisuus vaikuttaa näissä? Ja tietoisuuden rooliakin on tutkittu oikeastaan aika monen ilmiön suhteen. Kvanttifysiikan kaksoisrakokokeen tuloksiin esimerkiksi on tutkittu muun muassa Dean Radinin ryhmässä tutkittu tietoisuuden vaikutusta. Ja todettu muun muassa, että vaikuttaa siltä, että lopputulos oikeastaan tässä nämä viimeinen lause, että vaikuttaa siltä, että tietoisuus, että tämä tukee myös sitä ajatusta, että tietoisuuspohjainen tai tietoisuuden merkityksestä siellä näihin tuloksiin. Viime aikoina oikeastaan tietoisuus on niin kuin tavallaan kaiken perustana alkanut saada myös kannatusta yhä niin kuin laajemmin. Ja itse asiassa tämä oli toukokuussa 2020 New Scientist-lehdessä julkaistiin tämmöinen juttu, eli
Eli onko universumi tietoinen ja se tuntuu mahdottomalta, kunnes niin kuin tavallaan tutustuu siihen matematiikkaan. Ja tässä tosiaan haastateltiin, oli saksalaista tutkijaa, Munich Center for Mathematical Philosophy. Ja tosiaan heidän näkemyksensä on se, että meidän pitäisikin ehkä muuttaa se ajatus siihen suuntaan, että myös meidän koko universumi on tietoinen. Ja itse asiassa tuolla viimeisenä lauseena se, että tämä on oikeastaan just sitä samaa, mitä on pohdittu sieltä antiikin ajoista lähtien. Tavallaan se ajatus, että me ollaan pohdittu sitä tietoisuuden luonnetta ja tuhansia vuosia, ja ehkä vähitellen meidän ajattelu on, me aletaan ymmärtää ehkä sitä todellisuutta. Ja tämähän, niin kuin tuossakin puhutaan, että tämä oikeastaan johtaa niin kuin jonkinlaiseen tieteelliseen vallankumoukseenkin, että ajatusmaailmaa pitää muuttaa. Ja tämä on oikeastaan se ehkä isoin asia tavallaan, että miten sitten muuttaa sitä ajattelua, miten se ajattelu muuttuu. Ja itse asiassa monet tutkijat pitää tätä muutosta, mitä ehkä ollaan käymässä nyt tavallaan, puhutaan postmaterialismin ajasta, pitää sitä jopa merkittävämpänä kuin muutosta koskaan oli siirtymä sieltä maakeskisestä aurinkokeskiseen ajatteluun. Ja tämä tosiaan sivusto opensciences.org-sivusto, sieltä löytyy manifesti postmaterialistiselle tieteelle, jossa on useita eri kohtia siitä, että miten oikeastaan nähdään, mitä kaikkea tähän liittyy tähän siirtymään ja miten ehkä meidän pitäisi muuttaa sitä ajattelua. Ja tätä pidetään jopa niin tärkeänä, että se saattaa, tai niin kuin tuossa ensimmäisenä lause kuuluu, että tämä siirtymä tähän postmaterialistisen ajatteluun saattaa olla jopa niin kuin elintärkeä sille, että ihmiskunta säilyy. No, mitä enemmän oikeastaan tutustuu näihin eri tutkijoidenkin ja fyysikoiden ajatuksiin, myös, tässä esimerkiksi Wheelerin lause siitä, että me ollaan osa maailmankaikkeutta, jossa työ on vielä kesken. Olemme pieniä maailmankaikkeuden tilkkutakin osasia tarkastelemassa ja rakentamassa itseään. Elämme osallistavassa universumissa. Et meidän pitäisikin muuttaa sitä ajatusta, mitä on ehkä ajateltu tähän asti, ja nähdä se meidän oma rooli tärkeimpänä, tavallaan se kokemuksenkin merkitys. Pitäisi ehkä nostaa sitä myös vielä laajemmin. Et meidän todellisuus onkin itse asiassa fyysinen ja se on henkinen, se on molempia. Et me ollaan tosiaan osa maailmankaikkeutta ja me voidaan jopa vaikuttaa siihen ja jopa siihen meidän fyysiseen todellisuuteen. Ja on monia tutkimuksia, jotka on joskus otettu tavallaan vähän kiistanalaisinakin, mutta pitkien tutkimusjaksojen aikanakin näitä dataa ehkä pitääkin tavallaan tulkita niin, että meidän pitää tarkastella sitä koko sen ajanjakson ajalta. Eli tässä tosiaan on PEAR-laboratorion, Princetonin yliopiston laboratoriossa, Princeton Engineering Anomalies Research Laboratoriossa tehtiin vuosien 1979 ja 2008 välillä tämmöinen tutkimussarja, jossa tutkittiin tosiaan satunnaislukugeneraattorin mittauksilla tietoisuuden vaikutusta meidän todellisuuteen. Ja siellä todettiin, että silloin kun joukko ihmisiä keskittää huomionsa samaan johonkin yhteiseen, niin silloin satunnaisuus näissä satunnaislukugeneraattorien tuottamassa datassa pienenee. Ja tämä tosiaan tapahtui useissa eri mittauksissa ja havaittiin, että se tosiaan saattoi tapahtua jopa hetkeä ennen kuin nämä tapahtumat alkoi. Eli niin kuin me jollakin tapaa ennakoitaisiin niitä tapahtumia. Ja tämä oikeastaan datana, lähes 30 vuoden aikana kerätty data niin oikeastaan viittaa siihen, että meidän ajatuksilla ja tunteilla on vaikutus tähän meidän fyysiseen todellisuuteen ja se voidaan jopa mitata tällä tavalla. Ja oikeastaan tähän sopii
todella hyvin siihen ajatusmaailmaan, että jos me ajatellaan, että tietoisuus on perustavaa, ja jos me oletetaan, että me eletään maailmankaikkeudessa, jossa kaikki onkin tietosta, niin silloin oikeastaan se materia syntyy tästä tietoisuudesta jotenkin. Ja jos tapahtuu jotakin erilaista, niin silloin se tavallaan se lokalisoitunut tietoisuuskin muuttuu. Ja se muuttuu tavallaan semmoiseksi hyvin koherentiksi, eli järjestäytyneeksi ja keskittyneeksi. Ja silloin myös siitä syntyvä tavallaan se materia niin näyttää vähän erilaiselta. Eli tavallaan meidän koko materiaalinen muuttuu, eikä vaan se satunnaislukugeneraattorien data. Ja ehkä tältä pohjalta niin se olisi ymmärrettävissä tämä data myös, että ei vaan siis oikeastaan se satunnaislukugeneraattorin data vaan muutu, vaan oikeastaan se meidän koko fysikaalinen maailma. Täällä itse asiassa tuolla Peura-laboratoriossa on tehty monia kiinnostavia kokeita, joissa tutkittiin sitten erilaisia. Siellä tutkittiin muun muassa, miten kasvit vaikuttaa näihin koneisiin, miten eläimet vaikuttaa, mikä on yksittäisten ihmisten parien ryhmän vaikutus ja miten ne vaikuttaa tosiaan näihin satunnaislukugeneraattoridataan ja miten niin kuin siihen fyysisiin laitteisiin. Ja tosiaan nämä eri kokeet tavallaan antaa viittauksen siihen, että toisaalta meidän kasvit voi vaikuttaa meidän todellisuuteen, eläimet voi, mutta myös me ihmiset. Meillä myös ihmisillä on samanlaisia kykyjä. Tässä itse asiassa esimerkkinä he tutkivat esimerkiksi kananpoikia, jotka leimautuivat tämmöiseen robottiemoon. Ja tosiaan seurasi tätä robottiemoa kaikkialle. Ja tämä robottiemo oli tosiaan, pystyi satunnaisesti liikkumaan kaikkialle sen alueen sisällä, mikä oli rajattu tavallaan niille liikkuma-alueeksi. No, sitten nämä kananpojat tosiaan suljettiin yhteen kulmaan tästä liikkuma-alueesta häkkiin. Ja tämä robottiemo pystyi edelleen liikkumaan vapaasti siellä koko alueella. Mutta yhtäkkiä se robotti alkoikin liikkua paljon enemmän siellä kulmassa, missä nämä tiput, nämä kananpojat oli tosiaan häkissä. Eli tavallaan sen emon suunta ei enää ollutkaan niin satunnaista, vaan se yhä enemmän niin kuin liikkui siellä, että kaikki liikesuunnat olisi pitänyt olla yhtä todennäköisiä, mutta nyt se alkoikin liikkua yhä enemmän siellä robotti siellä tipujen läheisyydessä. Et ilmeisesti ne kananpojat, jotka oli tunnepitoisesti sitoutunut siihen robottiemoonsa, niin näyttikin jollakin tapaa pystyvän vaikuttamaan siihen satunnaislukuprosessiin siinä tosiaan tuossa robottiemossa. Ja itse asiassa tällaisia esimerkkejä löytyy aika pelkästään katsomalla vaikka tuolta, ettei tarvitse kovin kauas mennä, kun näkyy vastaavia ilmiöitä. Tämä oli itse asiassa tuossa elokuussa tämmöinen juttu, missä oli Ylellä tosiaan, missä tai tämmöisiä oikeastaan, otsikolla, että aivan kun ne olisivat aavistaneet, katso miten isot lohet jo kärkkyvät kohta purettavan padon äärellä. Eli tosiaan oli tuolla Rautjärven Hiittolan joessa, niin siellä on ollut pato ja nämä kalat ei ole päässyt 100 vuoteen niin nousemaan sitä jokea ylös kutupaikoilleen. Mutta nyt yhtäkkiä sitten siinä vaiheessa, kun tiedettiin, että nämä padot ollaan purkamassa, niin ne lohet ilmaantuikin sinne jo odottamaan sen padon avautumista ennen kuin oltiin edes aloittanut tämän padon tosiaan purkamista. Ja tässä jutussakin itse asiassa pohdittiin sitä, että on mysteeri, miten näitä lohia oli tällä kertaa näin paljon, että aavisti ne lohet jollakin tapaa ja miten ne olisi voinut aavistaa, että sehän on mahdotonta. Mutta ehkä ne todella sai jollakin tapaa sen informaation jotakin kautta, että niillä tavallaan olikin se pääsy ehkä jonkin semmoiseen informaatioon, että ne tiesi, että ne on ehkä jo pian pääsemässä sinne. Mutta oikeastaan se ajatus siitä, että yksi peruste, minkä takia usein hylätään se ajatus siitä,
että me muutettaisiin se tietoisuus perustavaksi, on ehkä se pelko, että fysiikan lait ei enää toimi sen jälkeen. Mutta näin ei ehkä tarvitse ajatella, että ehkä se meidän materiaalinen maailma onkin vain erikoistapaus tästä kaikessa. Että tavallaan niin kuin tietoisuus tarjoaa jonkinlaisia oikoreittejä, mutta ei muuta. Eli jos me seurataan eri tieteenalojen yhteyksien kautta, niin tosiaan me ajatellaan, että fysiikka on perustava ja tavallaan fysiikan kautta syntyy kemia, biologia, tietoisuus, tavallaan pohjautuu siihen tietoon. Eli tavallaan elektronit on sen kaiken perusta ja sitten nämä muut tieteenalat käsittelee sitten isompia systeemeitä. Ja tästä näkökulmasta oikeastaan, jos ajattelee, että se ajatus, että me voitaisiin vaikka tietoisuudella vaikuttaa fyysiseen maailmaan, niin on oikeastaan lähes mahdotonta. Etäisyys tuonne tietoisuuteen on aika pitkä. Tavallaan se ajatus, että me voitaisiin että me itse asiassa, täältä puuttuu tämä, näkyyköhän se sieltä. Ei tavallaan mielen ja materian yhteys on oikeastaan jopa kielletty tätä kautta, että mieli ei voi oikeastaan tätä kautta vaikuttaa materiaan. Ja oikeastaan materialismin pohjaltakin on kehitetty monia aika kiinnostavia teorioita selittämään sitä, että miten vaikka tietoisuus syntyy. Esimerkiksi Stuart Hameroff ja Roger Penrose on kehittänyt muun muassa mielenkiintoisen teorian siitä, miten mikrotupuluksiin perustuen, jolla selittää sitä tietoisuuden syntyä. Mutta oikeastaan se malli aika pitkälle ehkä voi selittää sitä, miten tietoisuus linkittyy siellä aivoissa, mutta varsinaisesti se ei selitä sitä tietoisuutta. Eli tässä siis oikeastaan elektronit, josta kaikki lähtee muodostumaan ylöspäin. Mutta sitten jos me ajatellaankin idealismin kautta tätä lähestymistä, niin meidän täytyy siirtää se tietoisuus tuonne laatikon alalaitaan. Ja silloin oikeastaan se ajatus siitä, että me voitaisiin sillä meidän tietoisuudella mielellä vaikuttaa fyysiseen maailmaan, niin se tuntuu niin kuin huomattavasti niin kuin helpommalta ymmärtää. Että se mieli- ja materia-yhteys on selkeä ehkä tätä kautta. Ei tavallaan, tämä on ehkä semmoinen idealistinen tai panpsykistinen ajatus, miten vaan sitä oikeastaan haluaa kutsua. Eli oikeastaan taas ajatus on se, että meidän ei tarvitse luopua niistä fysiikan laeista, jos me ajatellaan se tietoisuus perustavaksi. Ne samat lait pätee edelleen. Mutta näyttäisi siis siltä, että materialla, meidän kokemuksella ja tietoisuudella on kaikilla yhteys. Ja toisaalta sitä materiaa tutkimalla me opitaan lisää siitä tietoisuudesta. Me opitaan sitä, mitä kaikki on meistä itsestämme ja meidän todellisuudesta. Ja sitä materian esiintymistä, sitä ei voi selittää erillään tai irrallaan, tai ilman sitä, niin kuin tavallaan sitä subjektiivista tarkastelua siinä meidän tietoisuudessa. Meidän pitää ymmärtää myös sitä, joka tarkastelee. Eikä ole edes niitä todisteita siitä, että tosiaan, että materia olisi olemassa ilman tietoisuutta. Et ehkä meidän pitäisikin jollakin tapaa ajatella, että se materia onkin se tietoisuuden muoto, ja se havaitseminen on oikeastaan se piste, jossa se muuttaa niin kuin jollakin tapaa olomuotoa. Että tavallaan puhutaan ehkä samasta asiasta, mutta vaan eri nimellä. Eli ehkä meidän oikeastaan pitäisikin myös yhä enemmän myös tutkia sellaisia ilmiöitä, jotka me usein vain sivuutetaan ja joita me ei edes käsitellä tieteessä. Et ehkä me ei vaan nähdä oikeastaan kaikkea. Carl Jung esimerkiksi puhuu synkroniteetista. Että synkroniteetti on jatkuvasti läsnä oleva todellisuus niille, joilla on kyky nähdä. Ehkä synkroniteettikin on jotain sellaista, mitä meillä kaikilla on kokemuksia synkroniteetistä, mutta me ohitetaan usein ne. Eli tosiaan synkroniteetilla mä tarkoitan sitä, että merkityksellinen yhteensattuma joidenkin tapahtumien välillä, joilla ei pitäisi olla mitään yhteyttä toisiinsa. Ja se on aina sille havaitsijalle merkitsevä.
Eli esimerkiksi, että jos mä ajattelen vaikka omenaa ja mä lähden tuonne kadulle kävelemään ja sitten mua vastaan kävelee joku, joka antaa mulle sen omenan, niin silloin se on mulle synkroniteetti, koska mä oon itse tavallaan luonut sen mielessä synkroniteetiksi. Mutta ehkä tällaisetkin ilmiöt on monia tavallaan semmoisia, mitä me sivuutetaan, mutta onko se synkroniteettikin oikeastaan vain osoitus siitä, että myös tässä meidän arjen tasolla makromaailmassa se samanlainen tiedonkulku, kun siellä hiukkastasolla kvanttimaailmassa on mahdollista. Että me samalla tavalla voidaan saada tietoa, informaatiota. Ja voisiko se esimerkiksi olla myös sitä, että tieto voi kulkea myös menneeseen, kun puhutaan esimerkiksi retrokausaliteetista, että me voidaan saada tietoa, joka tulee vaikka sieltä tulevasta. Että onko se tieto jonkinlaisessa kentästä, puhutaan monissa yhteyksissä, muun muassa Rupert Sheldrakeilla on tämä morfiset kentät, Bohmilla implisiittisen järjestyksen teoria ja monia erilaisia lähestymisiä, joissa ajatellaan ne kentät perustavaksi. Eli tavallaan niin kuin käsitellään jotakin sellaista, joka on merkityksellinen havaitsijalle, ja se merkityksellisyys niin kuin syntyy siitä tapahtumasta ja toiveesta. Ja ehkä se jollakin tapaa, jokainen sitten oikeastaan itse näistä havaitsijoista luo ehkä sen, joskus sivuutetaan, joskus ehkä luodaan se merkityksellisyys sen ilmiön kautta. Eli joku esimerkiksi kuvaa, että se synkroniteetti voi olla se universumin keino sanoa kyllä joihinkin tiettyihin kysymyksiin. Mä tuohon kuvaksi otin tuon kellonajan, tuon 11.11, ja sitten samana päivänä, kun mä tein tämän esitystä, niin mä sinä päivänä koko ajan näin, että kello oli aina se 11.11 tai 12.12 tai 13.13. Että jollakin tapaa sitten mulle itsellä näitä synkroniteetteja alkoi näkyä heti. Itse asiassa tuossa muutaman viikon päästä on ajasta täällä luonnonfilosofian seurassa esitys, että mä en välttämättä tässä nyt mene kovin pitkälle, mutta tietenkin, koska se aikakin on semmoinen aihe, joka liittyy todellisuuteen ja joka kiinnostaa ja mitä me voitaisiin sen ajan kautta oppia ymmärtämään. Julian Barbourilla on muun muassa kirjassa The End of Time. Hän esimerkiksi puhuu tästä tällaisesta näkemyksestä, että meidän elämä on kuin elokuva ja se elokuva koostuu näistä yksittäisistä kuvista. Ja ne on olemassa kaikki samaan aikaan ja tavallaan me havaitaan se just se jatkumo ja muutos, kun meidän se huomiokyky siirtyy tilasta toiseen. Ja se aika on just se siirtymä siitä kuvasta, mikä me koetaan, niin toiseen. Et ehkä tavallaan se aikakin on vaan jonkinlainen sivuoire, kun meidän huomio siirtyy siellä eri tilojen tavallaan rinnakkaistodellisuuksienkin välillä jatkuvasti. Eli ehkä se aikakin on vaan kokemus. Että aika kulkee niin kuin me ajatellaan ja on kokemus siitä, mutta prosessit menee eteenpäin ja että meidän pitäisikin ehkä se aika nähdä ihan eri tavalla. Mä puhuin jo aiemmin niistä kiinnostavista ilmiöistä siellä kvanttifysiikan maailmassa. Ja tämä oikeastaan Wheelerin myöhästetyn valinnan ajatuskoe on myös aika kiinnostava, jossa tulee ehkä käsittelyyn myös se, mitä kaksoisrakokokeessa, miten tieto saattaisi välittyä myös siellä. Eli tässä ajatuskokeessaan hiukkanen kulkee oikeastaan niin kuin kahden raon kautta. No, tuolla kuvassa on oikeastaan nyt ylhäällä kuva, jossa lähetetään aaltomainen valonlähde lähettää kaksoisrako valoa ja sitten se varjostimella näkyy aaltomaisena kuviona. Keskimmäisessä kuvassa tuolla näkyy, niin on hiukkasia lähetetään yksitellen sinne kahden raon systeemiin. Ja myös silloin muodostuu tosiaan tuo varjostimelle se aaltomainen kuvio. Ne hiukkaset löytää kukin paikkansa sieltä varjostimelta. Mutta sitten tosiaan siinä tilanteessa, että jos me vahditaan sitä, että missä se on se mistä kummasta raosta se hiukkanen kulkee, niin silloin sen hiukkasten käyttäytyminen muuttuu ja siellä ilmestyykin se kuvio, että ne onkin
2 viivaa sen osoituksena, että ne onkin vain hiukkasia. Mutta tosiaan, jos me ajatellaan, että kun hiukkanen kulkee näiden 2 raon kautta, niin että toinen niistä raoista saattaa olla kiinni sen hiukkasen ohitettua nämä raot. Mutta ennen tosiaan, kun tämä hiukkanen osuu sinne varjostimelle, niin milloin se hiukkanen saa tiedon, että toinen raoista on suljettu? Eli miten se tieto kulkee sille hiukkaselle ennen kuin se kulkee sinne. Tämä on tavallaan ajatuskoe siitä, että mitä tapahtuu siinä tilanteessa. Ja itse asiassa tätäkin tässä Manning ja ryhmänsä kanssa he julkaisivat tästä Wheelerin ajatuskokeesta julkaisun, jossa he totesivat, että hiukkastasolla sitä todellisuutta ei ole olemassa, jos sitä ei havainnoida. Eli oikeastaan meidän pitäisikin niin kuin nähdä se havainnoinnin merkitys myös tässä ilmiössä. Ja tästä kokeesta on itse asiassa tehty aika kiinnostava sitten muunnelma. Eli tosiaan siis ajatus oli se, että hiukkanen kulkee sieltä 2 raon systeemistä ja toinen saattaa olla kiinni hiukkasen ohitettua raot, mutta ennen kuin hiukkanen osuu sinne varjostimelle. Ja tämä muunnelma tästä oli Courtney Brownin etätarkastelukokeissa. He tosiaan remote viewing menetelmällä tutki sitä, että mitä tapahtuu sellaisessa tilanteessa, että ne tulokset salataan ja tavallaan se tapahtuma valitaan vasta sen salauksen jälkeen. Eli tuossa aikajanalla näkyy, että on ollut joku tapahtuma menneisyydessä. Ja tässä kokeessa sitten tosiaan remote viewingissa niin pelkän numerosarjan perusteella nämä remote viewingia tekevät henkilöt, niin he pystyvät hahmottelemaan, hakemaan sen tapahtuman. Ja tosiaan tämä tarkastelu oli sitten tämä tilanne, missä tehdään se niiden tapahtuman tarkastelu. Ja sen data tosiaan sitten salattiin ja asetettiin saataville salatussa muodossa. Ja sitten se varsinaisesti se tapahtuma valittiinkin vasta tämän jälkeen. Ja sitten sellaisessa tilanteessa, missä tosiaan ne etätarkastelijat teki sen kokeen ja tosiaan data tuotiin julkisesti saataville salatussa muodossa. Ja sitten tosiaan sen kohteen valitsijana toimi joku ulkopuolinen henkilö myöhemmin. Ja tosiaan sitten sen jälkeen se data avattiin saataville. Ja jos tosiaan tämä tapahtuma oli siellä menneisyydessä ja se data oli salattu hyvin, niin silloin ne tulokset oli yhteensopivia. Tai tavallaan ne tulokset, niin jos niitä tuloksia ei salattu ja kohde oli siellä tulevassa, niin tulokset ei ollut niin hyviä kuin että tosiaan se tapahtuma oli siellä menneisyydessä ja sitten se tapahtuma valittiin sitten siinä tiettynä hetkenä. Eli vaikuttaa siltä, että ne etätarkastelijat niin kuin näki sen kokeen tavallaan, että pystyi sen tavallaan hakemaan sen tapahtuman sieltä menneisyydestä. Mutta sitten jos tehtiin vaikka niin, että se vaihdettiin sitä järjestystä, että haluttiinkin tarkastella jotakin tulevaa tapahtumaa, niin silloin ne tulokset ei ollut niin hyviä. Ja tässä päätteli sitä, että ehkä heillä ei ollut silloin mitään mihin tarttua, vaan ainoastaan sen kokeen järjestäjän mielikuva. Mutta oikeastaan, jos tämä toimii niin, että me pystytään tavallaan jonkun tällaisen menetelmän kautta hakemaan joku tapahtuma, niin nämä tulokset on oikeastaan yhteensopivia sen kanssa, miten informaatiota käsitellään vaikka simulaatioissa. Ja tästä oikeastaan mä itse tavallaan tutustuin tähän Wheelerin myöstetyn valinnan ajatuskokeeseen ensin, ja sen jälkeen mä olin ehkä jo hylännyt tavallaan ajatuksen siitä simulaatiosta, mutta sen simulaation kautta sit moni asia tavallaan sit, todellisuuden rakentumisessa saattaisi niin kuin selittyä. Eli oikeastaan tästä simulaatiosta, no tätähän voisi niin kuin ajatella, että se on ihan science fictionia ja ehkä vähän jollakin tapaa kiellettykin aihe tieteessä. Ja ehkä aika pitkälle myös sen takia, että Matrix-elokuva muun muassa popularisoi tämän simulaatiohypoteesin.
No, ja se on tavallaan ajatus siitä, että ihmiset olisivat simulaatiossa ja me elettäisiin simulaatiossa ja että olisi joku meitä kehittyneempi sivilisaatio, joka olisi luonut meidät ja me oltaisiin vaan tässä simulaatiossa hahmoina. Ja periaatteessa tämä simulaatiokin voi olla materialistinen tai idealistinen ja ehkä niin kuin ajatuksena tämä on minusta kiinnostava ajatus, koska se voisi olla semmoinen todellisuuden selittämishypoteesi, miten tämä meidän todellisuus voisi ehkä rakentua. Sitä kautta on kiinnostavaa ehkä löytää tai ehkä hakea niitä vastauksia, että miten tämä voisi, mitkä voisi myös selittää tätä meidän todellisuutta. Muun muassa, tai monet filosofit, muun muassa Nick Bostrom on tehnyt monia julkaisuja, esimerkiksi kirjoittanut kirjoja tähän aiheeseen liittyen, ja hänen lähestymisensä on usein aika materialistinen tämän simulaatioon liittyen. Ja muun muassa tämä julkaisu Are You Living in a Computer Simulation? No, hän tosiaan esittää tässä, että on 3 eri vaihtoehtoa sille, että mitkä on todennäköisiä tavallaan semmoisia, miten meidän kehitys etenee. Ja yksi näistä vaihtoehdoista oli muun muassa se, että me eletään todennäköisesti simulaatiossa. Ja tosiaan se johtopäätös tässä julkaisussa oli sitten lopulta se, että we are almost certainly living in a computer simulation, että me niin kuin hyvin todennäköisesti eletään tai simulaatiossa, mutta en tiedä, onko se computer simulation vai mikä simulaatio. No, tässä on itse asiassa vaihtoehdot, mitä tämä simulaatio voisi sitten olla. Fyysikko Bernard Hayes on kirjoittanut tästä tavallaan lähestymisen, joka onkin oikeastaan tietoisuuden perustavaan luonteeseen perustuva. Ei tämä olekaan materialistinen simulaatio, vaan enemmänkin tietoisuuden. Ja ajatus, että tietoisuus on perustavaa sen todellisuuden ilmentymisen kannalta. Tosiaan niin kuin ensimmäisen simulaatio voi olla fysikaalinen, pelkkää materiaalia, ei ole mitään muuta. Ja tämä on ehkä enemmän se simulaatio, miten usein esimerkiksi näissä esimerkiksi Matrixin kaltaisissa ajatellaan, että mitä se simulaatio on. Sitten toisaalta se voi olla myös fysikaalinen, mutta sitten on myös muita todellisuuksia. Ja tämä esimerkiksi sopii siihen ajatteluun, miten yhtenäisteoriat liittyy ja sopii myös henkiseen ajatteluun. Tai sitten se ajatus, että tosiaan simulaatio olisi kehittyneemmän sivilisaation luoma ja me oltaisiin vain bittien liikettä. Mutta oikeastaan nämä kaikki 3 simulaatiota, nämä ensimmäinen, toinen ja kolmas, ne on materialistisen ajattelun pohjautuvia. Ja niissä oikeastaan se ongelma on se, että tämä materialistinen simulaatio, niin se ei selitä sitä tietoisuutta yhtään sen paremmin kuin materialismikaan. Eli me edelleen ollaan siinä tilanteessa, että me ei ymmärrä, että mitä se tietoisuus siinäkin tilanteessa on. No sitten oikeastaan se, mikä oli kiinnostavin lähestyminen näistä, niin se tietoisuuden luoma simulaatio, että on taustalla joku tietoisuus, tai tietoisuus on kaikki, mitä on olemassa, ja se pitää sisällään myös meidät. Ja tätä mä oikeastaan haluaisin vielä muutaman sanan tästä sanoa. Oikeastaan se perustelu, että miksi näin voisi olla, liittyy siihen informaation kulkuun. Jos me tarkastellaan meidän informaation kulkua ja sitä, että tietoisuus on perustavaa sen todellisuuden ilmentymisen kannalta. Et jos me vaikka katsotaan tätä kuvaa, eli sitä, miten siinä valonsäde valaisee tuota vedenpintaa ja miten se heijastuu tuosta valonpinnasta. Ja on tietty todennäköisyys, millä todennäköisyydellä ne fotonit, valohiukkaset heijastuu tuolta vedenpinnasta. Ja oikeastaan se yksi perustelu sille informaation keskeisyydelle just liittyykin tähän valon käyttäytymiseen. Että meidän pitäisikin ymmärtää sitä valon käyttäytymisen kautta tätä meidän todellisuutta. Eli kun tiedetään, että on tietty todennäköisyys aina, millä todennäköisyydellä vaikka valo heijastuu. Tässä on vain kuvaaja oikeastaan tuosta samankaltaisesta tilanteesta. Että jos me vaikka lähetetään valonlähteestä 100 valohiukkasta, 100 fotonia, ja tiedetään, että niistä on tietty prosenttiosuus, joka heijastuu, ja tietty osa, joka menee sitten, kulkee tuon pinnan läpi toiselle puolelle
ja siellä on ilmasimet, jotka mittaa, että kuinka monta fotonia sinne tulee. Ja ne valohiukkaset fotonit, ne on identtisiä, mutta aina kuitenkin se sama todennäköisyys, jolla osa niistä heijastuu ja osa kulkee läpi. Et jollakin tapaa ne valohiukkasetkin pystyy välittämään sitä informaatiota, että kuinka moni niistä on kulkenut läpi ja kuinka moni on heijastunut. Ja tätä ei oikeastaan aalto-oppi ei osaa selittää tätä, minkä takia tämä käyttäytyminen on näin. Eikä sitä tiedonkulkua voi selittää myöskään sen syy-seuraussuhteen kautta. Mutta jos ajatellaan sen kaiken perustaksi, että onkin se informaatio ja vaikka se simulaatio, niin softa-algoritmilla ei olisi oikeastaan ongelmia käsitellä tällaista tilannetta. Et niillä fotoneilla täytyy olla jollakin tapaa pääsy informaatioon ja tällaisia oikeastaan muutkin kvanttifysiikan ilmiöt. Eli jollakin tapaa joku kytkee ne valohiukkaset meidät havaitsijoina ja koko tämän todellisuuden yhteen. Mutta mikä se sitten on? Voisiko se olla se simulaation kautta selitettävä malli? No, mielenkiintoisella tavalla jotenkin niin kuin monet ne fysiikan kummallisuudetkin tuntuu ratkeavan, jos se todellisuus ajatellaan simulaatioksi. Niin kuin ajatus siitä, että alkuräjähdys, että jos me ajatellaan minkälaisia ominaisuuksia simulaatiolla on, simulaatio aloitetaan jostakin ja se päättyy johonkin ja sillä on myös ominaista syklisyys. Ja jossakin vaiheessa simulaatio täytyy aloittaa jostakin, niin ehkä se alkuräjähdyskin saattaisi olla tällainen, että jossakin vaiheessa se täytyy aloittaa jostakin ja miksi se maailmankaikkeus syntyi, niin kaikki simulaatiot täytyy jossakin vaiheessa myös käynnistää uudelleen, puutata. Ehkä tuli jonkinlainen uusi päivitys tai miten sitä voisi selittää. Ne idealismin ajatukset siitä, että me ollaan yhtä kaikki, myös ne olisi ymmärrettävissä tämän kautta. Meidän täytyy olla oikeastaan yhtä, koska se tiedonkulku joissakin tilanteissa on välitöntä. Me tiedetään esimerkiksi lomittuminen on sellaisia tilanteita, missä elektronien 2 hiukkasta viedään etäälle toisistaan, niin se tieto kulkee näiden välillä välittömästi. Ehkä se erillisyyskin on vain laskennallinen keino, joka me tarvitaan siihen todellisuuteen, siihen simulaatioon. Ja keitä me ollaan? No tuossa on kuvassa tämmöinen Jumanji-elokuvan uusi versio, jossa 3 henkilöä joutuu peliin ja näillä pelihahmoilla on kaikilla 3 elämää. Ehkä samaan tapaan mekin ollaan pelaajia siinä simulaatiossa, näitä pelihahmoja. Et ei ehkä 3 elämää, mutta kuitenkin. Mitä sitten on aika? No tässä simulaation ajatusmallista sitten oikeastaan se aika on se meidän kokemus siitä simulaatiomallista. Ja just oikeastaan se meidän rajallinen käsityskykykin tavallaan ehkä rajoittaa sitä, miten me koetaan se aika. Että se on jokaiselle havaitsijalle, kokijalle henkilökohtainen. Että aika on se kokemus siitä simulaatiomallista. No yksi sitten semmoisia ajatuksia, mikä todellisuuden luonteeseen usein pohditaan, että miten sitten vapaa tahto tässä simulaatioajatuksessa voisi ajatella tavallaan sen kautta, että osa niistä sen simulaation ominaisuuksista säädetään silloin, kun se simulaatio käynnistetään. Että on joitakin tiettyjä semmoisia alkuasetuksia, mitkä kuuluu siihen simulaatioon, mutta sitten osa me saadaan päättää itse. Eli vapaa tahto on olemassa, mutta tietyissä rajoissa. No sitten taas tämmöiset valonnopeus, Planckin pituus, niitä voisi selittää esimerkiksi, että simulaatiolla on jokin maksimiprosessointinopeus ja mikään ei pysty olemaan tätä isompi. Planckin pituus puolestaan pikselikoko ehkä, että tätä pienempää mittaa ei voi olla siinä simulaatiossa. Ja sitten oikeastaan se, että miten semmoiset niin ei-paikalliset, ei-lokaalit, viivettä ilmenevät vaikutukset on mahdollisia esimerkiksi lomittuneille hiukkasille, miten se on mahdollista, niin ehkä se erillisyyskin on laskennallinen
että se ei ole todellinen, vaan se on tavallaan osa sitä simulaatiota. Ja sitten sekin kysymys, että jos me pohditaan, että minkä takia on ilmiöitä, jotka on kvantittuneita, niin ehkä myös se, että se kvantittuminenkin on myös luonnollinen ilmiö sille digitaaliselle simulaatiolle. Et me tavallaan sen simulaation kautta tavallaan joudutaan tekemään joitakin rajoituksia, ja tämä kvantittuminenkin saattaisi olla jotakin tämän tyylistä. Mutta tämä on ihan kiinnostava lähestyminen, ja jollakin tapaa niin kuin asiat ehkä tämänkin kautta voi järjestäytyä ja selittyä, että miten tämä voisi meidän todellisuus selittyä. No oikeastaan tämä ei rajoitu vain hiukkastasolle, vaan oikeastaan ne samat periaatteet voisi ajatella, että ne hallitsee oikeastaan kaikkea meidän maailmassa. Ja kokosin jotakin semmoisia, jollakin tapaa semmoisia periaatteita, että vaikka me ei ihan täysin voitaisikaan sanoa, mitä se meidän todellisuus on, mutta jotakin me tiedetään siitä ja jotakin me tiedetään sen luonteesta. Ja ehkä me voidaan luoda jotakin periaatteita, joiden pohjalta ehkä me voidaan ajatella sitä meidän elämääkin ja miten meidän pitäisi nähdä tätä meidän todellisuutta. Eli ajatus, että näyttää siltä, että tietoisuus on kaiken peruste ja meidän pitäisikin nähdä itsemme tavallaan ensisijaisesti niinä havaitsijoina ja henkisinäkin olentoina. Ja tätä kautta oikeastaan se, että se meidän todellisuus näyttäytyy sekä fyysisenä ja henkisenä, että me yhä enemmän voitaisiin nähdä se meidän, löytää ehkä niitä vastauksia siihen todellisuuden luonteeseen myös yhdistämällä sitä, mitä on pitkään jo ajateltu, että mihin täytyy löytää se yhteys. Ykseyden periaate, no, että me ollaan kaikki samaa alkuperää ja samaa ykseyttä, ja viime kädessä kaikki palaa siihen samaan tietoisuuteen. No, tämä oikeastaan tulee hyvin selvästi esille kvanttifysiikan kautta, se, että miten vuorovaikutuksessa me annetaan merkitys tapahtumille. Ja se vuorovaikutus myös muuttaa sitä todellisuutta. Et meidän pitäisikin tavallaan ymmärtää sen vuorovaikutuksenkin merkitys myös tätä kautta. Ja me ollaan vuorovaikutuksessa koko ajan ympäristömme kanssa, ja tavallaan se vuorovaikutus on oleellinen osa sitä meidän todellisuutta. No sitten komplementaarisuuden periaate liittyy taas siihen, miten meidän universumi on dualistinen, mutta sekin on oikeastaan vain näennäistä, että sekin palaa lopulta siihen samaan ykseyteen. Ja sitten tosiaan se vapauden periaate, että me ollaan vapaita valitsemaan, mutta niissä tietyissä rajoissa. Mitä? 2. Joo, 2 minuuttia. No oikeastaan tämän kaiken pohjalta, tuon kirjan nimikin on Hypertodellisuus, olet olemassa ja merkittävä. Se ajattelun muutos, ehkä mitä meidän pitäisi ehkä tehdä, että me ollaankin merkityksellisiä osasia hypertodellisuudessa. Ja tämä hypertodellisuus, se tarkoittaa itse asiassa tietoisuuden kyvyttömyyttä erottaa todellista simulaatiosta. Ja tämä on alun perin oikeastaan filosofi Jean Baudrillardin ja kirjailija Umberto Econ luoma termi, jolla he kuvasivat sitä tavallaan muutosta tästä meidän kasvokkain kohtaamisen kulttuurista tämmöisen käyttöliittymien maailmaan. Ja esimerkiksi Disneylandin he otti esimerkkinä tällaisesta hypertodellisuudesta. Eli usein se todellisuus saattaa olla niin todellista, että me ei edes välttämättä ymmärretä, että se on virtuaalinen todellisuus, tavallaan luotu todellisuus. Eli ehkä mekin eletään jo tällaisessa todellisuudessa, jossa me ei tiedetä tämmöisessä virtuaalisessa tavallaan tietoisuuden luomassa simulaatiossa, mutta me ei vaan sitä ymmärretä, me ei nähdä sitä. Että tavallaan se sekoittuu siihen, mitä me koetaan, ja me pidetään sitä todellisena. Että tavallaan ne virtuaalitodellisuudet voi olla niin todellisia, että on vaikea sanoa, että onko se aito vai mikä se on. Mutta mä itse ajattelen tuossa kirjassa sitä, että ehkä just tärkeintä onkin se, että niin kuin miten me voidaan
niitä kysymyksiä tavallaan järjestää uudella tavalla ja saada ehkä vastauksia johonkin kysymyksiin, mutta taas ehkä muotoilla uusia kysymyksiä. Ja ehkä kaikkein tärkeintä onkin se, että me opitaankin ymmärtämään sitä, joka havaitsee tätä ja kokee tätä todellisuutta. Ja sen kautta me voidaan myös oppia ymmärtämään sitä todellisuutta paremmin. Et me ei olla erillisiä osasia sitä todellisuutta, vaan me ollaan niitä, jotka vaikuttaa tähän todellisuuteen. Kiitos. Mulla ei ole tähän enää enempää, mutta mielellään otan vastaan kysymyksiä. Kiitos. Joo, nyt täytyy ottaa tämä käyttöön. Joo. 20. Joo, kokeillaan. Kyllä varmaan kuuluu. Eli kiitos. Jaha, kauppa rupesi käymään, mutta nyt pitäisi keskustella sitten, niin meidän pitäisi ehkä tekniikasta sopia. Tarvitaanko se mikrofoni siellä yleisössäkin, että jos mä joudun sitä kuljettelemaan? Joo, no niin, ja nimi sitten ja sitten kysymys ja sitten vastaus. Risto Mäenpää, jota mä olen itse ajatellut näitä asioita kauan. Ja mä olen tullut siihen tulokseen, että me ymmärretään, mä olen tottumaton puhumaan mikrofoniin, mutta siis näitä asioita helpommin sitä kautta, että ajatellaan biologiaa. Kaikki biologiset organismit on tietoisia. Kaikilla bakteereista ihmisiin on tietoisuus. Miksi on tietoisuus? Koska biologisen organismin täytyy tietää, miten toimia, jotta se voisi elää, pysyä hengissä. Eli tietoisuus on tapa, jolla olio, jotta olio tekisi niin kuin luonnonlait sanalla, mitä sen pitää tehdä. Mm-hmm. Ilman sitä ei olisi biologiaa ja biologisia organismeja. Näistä puhuu esimerkiksi Antonio Damasio, joka on aivotutkija, termillä biologinen tietoisuus. Eli kaikki tietoisuus on biologista. Mitään muuta tietoisuutta ei ole kuin biologisesti kehittynyttä tietoisuutta. Ja me ihmiset nähdään maailman meidän oman kehittyneen biologisen tietoisuuden kautta. Että se, miten me nähdään maailma, mikä meidän oman hengissä pysymisen näkökulmasta, niin se on just se simulaatio, jolla me tulkitaan todellisuutta. Selitetään, että todellisuus on tällainen sen takia, että tämä on se tapa, jolla me pystytään hengissä. Sillä ei ole mitään muuta selitystä. Ja mitä tulee sitten tietoisuuteen yleensä, niin huomataan, että kaikilla olioilla, olet valkeisiukkasia tai ihmisiä tai kiviä, niin kaikki oliot tottelee tiettyä toimintatapaa. Ja toimintatapa sanotaan tieteessä luonnonlaeiksi. Eli kaikilla nämä luonnonlait ei ole erillisiä materiasta. Samalla tavalla kuin biologiasta, tietoisuus ei ole erillinen biologiasta, vaan se sisältyy biologiaan. Samalla tavalla kuin se tietoisuus, luonnonlait sisältyy materiaan. Esimerkiksi painovoima. Se on erillinen siitä materiasta. Mm-hmm. Eli siis mä en kysynyt, vaan mä niin totesin, että se on illuusio, että maailma on dualistinen. Mä oon samaa mieltä. Hyvä, sama. Joo. Ja tästä itse asiassa Donald Hoffmanilla oli tosi kiinnostava tutkimuksia just siitä, että miten hän tutki muun muassa, niin kirjassa kerron muun muassa tämmöistä koppakuoriaista ja siitä, miten ne oli lähes niin kuin sukupuuton partaalla just sen takia, että Australiassa, missä otettiin käyttöön tämmöiset tummat, ruskeahtavat värit noissa kaljapulloissa. Ja siihen asti tavallaan nämä kaikki tämän koppakuoriaislajin urokset oli etsinyt naaraat sillä perusteella, että ne etsi tämmöisiä tummia, ruskehtavan värisiä ja tietyn mallisia naaraita.
mutta just sitten ne yritti tavallaan korvasta nämä naaraat niillä kaljapulloilla, mikä nyt tietty kuulostaa muutenkin oudolta, mutta tavallaan niin kuin se ajatus, että se, että minkälaisia valintoja me vaikka tehdään meidän maailmassa, että on ehkä just esitys siitä, että se meidän määräytyy niin kuin tavallaan sen meidän, niin kuin, mitä me oikeastaan valitaan, ne valinnat ohjaa sitä, että me voidaan valita se todellisuus, mikä sieltä tulee. Joo. Tämä oli kiinnostava se esimerkki, kerroin sen tarkemmin tuolla kirjassa. Se koppakorjauslaji, ei nyt ihan muista enää, mikä sen nimi oli. Niin. Niin, Samela sitten. Joo, Juha Samela. Kysyisin ihan tarkennusta siihen tietoisuudessa tapahtuvaan simulointiin. Että Boströmhän niissä spekulaatioissaan ajattelee, että on olemassa korkeampi sivilisaatio, jolla on jokin tietokone tai muu härveli, jonka sisällä me sitten ollaan simulaatiossa. Niin miten tämä tietoisuudessa tapahtuvaa, että ajatteletko, että tämä tietoisuus on jonkun korkeamman olennon tietoisuus ja hän kuvittelee meidät vai onko se jonkinlainen muu käsite? Tähän toivoisin selvennystä. Joo, itse asiassa tämä tosiaan, miten Boström ajattelee, niin hänen lähestymisensä on aika materialistinen. Mutta sitten se, että miten me voitaisiin ajatella, että se tietoisuuden luoma simulaatio, niin mikä se on sen taustalla. Ja oikeastaan se kysymyskin voidaan ehkä asettaa, niitä kysymyksiä tuossa aiemmin esitin, että jos me ajatellaan, että mikä se on se, mikä on luonut tämän meidän simulaation. Mutta jos me ajatellaan sen simulaation kautta, että joku pelisimulaatio, niin pelaajalle se simulaation luoja ei näyttäydy. Että tavallaan sen voi selittää millä termillä vaan. Me voidaan selittää se Jumalana, Allahina, erilaisilla niin kuin tavallaan käsitteillä, millä me itse tavallaan hahmotetaan sitä. Se voi olla mikä vaan sille kokijalleen. Että tavallaan sille simulaatiossa olevalle tavallaan sen pelin luoja ei ole näkyvissä. Että se on tavallaan jotakin semmoista tavoittamatonta, ehkä samaan tyyliin kuin sieltä Platonin ajatuksissa. Että näin esimerkiksi siinä Bernard Heissin julkaisussa hän itse tätä, että mikä voi olla sitten se tietoisuus, joka siellä kaiken taustalla on. Niin tavallaan jokainen sen voi itse hahmottaa ja sanottaa, että mikä se on se tietoisuus siellä. No niin, on todettu kysymys ja on todettu vastaus ja seuraava kysymys. Kiitos. Nimi on Esa Soini ja oikeastaan haluan kommentoida. Kiitoksia todella paljon Johanna Blomqvistille tästä erinomaisesta ajatuksia herättävästä esityksestä, joka tosiaan varmasti pitkään valvottaa seuraavana yönä. Mä haluaisin kommentoida sitä sillä tavalla, että lähtökohtani on paholaisen asiana, ja että vaikka olen samaa mieltä asiasta, niin ei kukaan meistä tiedä kaikkea, ja epäilyksen lahja täytyy olla, että esimerkiksi kun tuossa puhuttiin materialismi, sanottiin, että se on materia on kaiken perusta, mutta sen kai täytyy lisätä, eikä muuta ole. Sehän on niin kuin se materialismi. Ja sitten siinä sanottiin, että tietoisuus on yhtä kuin materia. No joo, jos näin on, niin sehän on sanoilla leikkimistä tietyllä tavalla. Ruusu on silti ruusu, vaikka sillä antaisi minkä nimen, että se, että sitä on yhteysmerkki materia. Että onko meillä mitään, pystytkö sanomaan, onko meillä mitään esimerkkiä tietoisuudesta ilman materiaa? Sitä mä en ainakaan tiedä. Ja jos mä sitten vielä, ennen kuin vastaan tähän kysymykseen, yhden kommentin sanon vielä tästä laakamaton-jutusta, niin siinä sanottiin, että 10 000 solua tarvitaan, että se lähtee uusiutumaan se laakamato. No ei se nyt mikään hirveä ihme ole, koska sehän lähtee 2 solusta. Ne on geeneissä se rakennusohjeet, että jokainen ihminenkin syntyy 2 solusta. Laakamaton on se ominaisuus, että se pystyy uusiutumaan, mutta rakennusohjeet ei kyllä tule aivoista, vaan ne tulee geeneistä. Kiitos. Niin, no, tavallaan ohjeet siihen rakentumiseen tulee sieltä, mutta tavallaan se, että mitä selittää sen, että miten se tieto, mikä sillä aiemmalla yksilöllä oli, niin miten se kulkeutuu. Ehkä se oli se, niin kuin, mitä ehkä jäi vähän sanomatta ongelmaksi. Sitten oli, mitäs oli, onko meillä tietoisuutta ilman materiaa? Se oli se pääkysymys.
Musta tuntuu, että mulla oli joku esimerkki tuolla, mutta nyt mä en enää muista, miten mä oon sen sanonut siellä. Mun pitää tätä vähän, mä palaan tähän vielä. Pohdin tätä vielä. Haastava kysymys, mutta pannaan myssyyn. Joo. Niin. Oliko siellä kysymyksiä pyydetty? Hetkinen. Joo, palataan kohta sitten. Mikäs mä yltäsin? Simo Salo on nimeni. No, kysymykseni liittyy jossain määrin tähän esitystekniikkaan ja osittain tietoisuuteen. Esityksen kuluessa minun tietoisuudessa havaitsin, että esiintyjä kuljetti tätä vesipulloa monta kertaa tuossa esitystilassa, milloin se oli tuolla pulpetin tuolla puolella, milloin tällä puolella, milloin kädessä. Oliko tämä tietoista toimintaa, oliko se suunniteltua toimintaa vai oliko se vain minun näköharha? Varmaankin näköharva. No ei, itse asiassa mulla oli itsellä vähän haasteita, kun mulla oli esitys oli, no että vähän se sotkeentui tässä näiden kuvauksien takia, että miten tämä järjestäytyy, mutta ehkä mä purin sen tähän pulloon nyt sitten tämä mun tuskani tästä esitysongelmista. Mutta pahoittelut siitä, että jos se sotki tai häiritsi teidän keskittymistä. Mutta, joo. Niin, täällähän voi esittää hyvinkin konkreettisia kysymyksiä todellisuudesta. Kukas pyysi seuraamaan? Kiitos paljon hienosta esitelmästä. Mun nimi on Virpi Lehtinen ja mä oikeastaan haluaisin kysyä, että voisit sä spekuloida vähän sillä asialla, kun mä ajattelen, että okei, jos on se simulaatio, sitten siellä on se pelin kehittäjä, sitten siellä on ne pelaajat. Ja nyt tässä sun mallissa, mitä sä esität, ne pelaajat pääsee ikään kuin käsiksi sinne pelin kehittäjän säännöstöön tai niihin periaatteisiin, jotka säätää sitä, mitä siellä pelissä tapahtuu. Ja varmaan teologeilla on niin kuin tämän tyyppisessä ajattelumallissa kaikenlaisia ratkaisuja siihen, että mikä se kuvio siellä on, niin mä vaan nyt esitän tietämättömänä tämän kysymyksen, että mikä tässä simulaatiomallissa on ikään kuin motivaatio, tai mä ymmärrän, että se ei määrity itse ihmisestä käsin, mutta mikä olisi tavallaan niin kuin se idea siinä, että jotkut niistä pelaajista pääsee käsiksi tähän kaikkea säätelevään, niin kuin, tai saa ainakin pienen hipasun siitä. Ymmärrätkö tämän, mitä mä ajan takaa? Että miten tavalla voi päästä siihen tietoon, joka on siellä simulaation taustalla. Ja miksi meillä olisi se kyky päästä sinne? Niin. No, ensin mä pitää korjata, että tämä ei tosiaan ole mun kehittämä ehdotelma. Tämä on tosiaan Bernard Haissin niin kuin alun perin ottama ajatus, mitä mä ehkä jatkoin vähän pidemmälle tuossa kirjassa. Mutta jos ajatellaan, että jos sen simulaation kautta ehkä ajattelee tätä, niin että voidaanko me vaikka irtautua siitä simulaatiosta? Että voisiko se esimerkiksi semmoinen, mitä vaikka meditaatiossa tehdään, tavallaan se ajatus, että me jollakin tapaa voitaisiin ottaa ne virtuaalisimulaatiolasit pois silmiltä. Ja onko se esimerkiksi sellaisia tilanteita, missä me saataisiin ne pois? Et ehkä se just se meditaatiokin vaikka voi olla sitä, että kun me hiljennetään sitä tietoista mieltä, niin samalla me tavallaan irrottaudutaan siitä simulaatiosta ja voidaan päästä ehkä johonkin semmoiseen toisenlaiseen tietoon käsiksi. En tiedä, voisiko se olla just sitä, mutta ja minkä takia jotkut vois päästä. Voihan se olla, että ehkä kaikki ei meille näyttäydy, mutta voisiko se olla jotakin, mikä on ehkä koodattu siihen simulaatioon tai jo olemassa siinä, että meillä on jotenkin kyky. Toi on ihan hyvä, pitää vähän vielä pohtia tätä, että minkä takia joillakin voisi olla pääsy sinne tavallaan siihen toiseen. Ja voisiko se olla niin, että se olisi jotenkin siihen tavallaan ohjelmoitukin se, että myös niillä pelaajilla voi olla joku, ja onko se esimerkiksi jotakin vastaavaa tavallaan esimerkkiä, että missä pelissä voisi pelaajat päästä myös tekemään sitä muokkaamista siihen simulaatioon. Et kun tavallaan monessa asiassa tuntuu, että universumi toistaa itseään, että meillä on että sen kautta tämä ehkä tuntuu kiinnostavaltakin, että me usein, että monia semmoisia, mitä me ollaan jo otettu käyttöön, niin ne saattaa ollakin jotakin semmoisia, jotka on tavallaan isommassa mittakaavassa, jotakin, mitä me tämän kautta ymmärretään ehkä paremmin.
Joo, kiitos. On hyvä, että tuli lisääkin mietintämyyssyä. Nyt oli jollakin täällä, onko sä seuraavassa? Taisit olla seuraava, joo. Kiitoksia. Hyvin joo. Mä olen Teppo Matson. Kiitos kiinnostavasta esityksestä. Tämä meni tosiaan niin kuin laajaan ja syvällisiin asioihin ja siinä mielessä tosi kiinnostava. Mä palaisin tavallaan niihin sun perusteluihin, millä sä menit tätä niin kuin eteenpäin. Ja siellä oli se hierarkia siitä tietoisuus- ja fysikaalisuuteen saakka. Niin se on mielenkiintoinen seikka, että kun sun peruslähtökohta oli se, että tietoisuus vaikuttaa sinne fysiikkaan saakka ja se on tavallaan, niin kuin tavallaan triviaali lähtökohta tälle. Ja siinä oli tehty kokeita, siellä oli se kananpoikakoe ja sitten oli se satunnaislukugeneraattorikoe. Ja me kaikki varmaan tiedetään, että täällä on tieteessä ja esimerkiksi psykologiassa ja sosiaalipsykologiassa on ollut varsin laaja replikaatiokriisi. Ja siellä on paljon hyvin tunnettuja tutkimuksia, jotka on osoitettu jälkeenpäin niin kuin hyvin kyseenalaisiksi, koska niitä ei ole pystytty replikoimaan. Siellä on esimerkiksi tämmöinen, en mä muista kuka se tutkija oli, jonka joku varmaan muistaa, on se, joka teki tämmöisiä telepatiakokeita. Ja nyt niitä ei ole pystynyt kukaan toistamaan. Samaten tämmöinen priming-koe, jossa niin kuin priming-menettelyllä saatiin ihmiset kävelemään ikään kuin hitaammin. Sekin on todettu, että se on ollut niin kuin mittausvirheisiä tilastotieteelliseen havaintoihin liittyvä virhehavainto. Niin tässä herää semmoinen kysymys, että koska noit 2 tutkimusta, mitkä sä mainitsit, niin minun korviin ne kuulostaa niin kuin Nobelin palkinnon arvoisilta, jos ne pitäisi paikkaansa. Niin siksi mä kysyn, että onko näitä kokeita replikoitu ja kuinka paljon. Ja koska replikointihan on niin kuin, tai kun näissä tutkimuksissa on havaittu, että saattaa olla, että ainoastaan tämmöisistä tutkimuksista 20% on toistettavissa jollakin tieteenaloilla, niin voiko tässä olla samantapaisesta ilmiöstä kysymys? No, tässä esimerkiksi nämä PR-laboratorion tutkimukset tosiaan, niin no siinä tämä heidän lähes 30 vuoden aikana kerätty data, niin ehkä haasteena onkin se, tai miten he ajattelevat, että koska tämä on, pitäisi tarkastella sitä koko dataa kokonaisuutena, että just, koska se on se 30 vuoden aikana kerätty datasarja, niin sitä on vaikea tietenkin toistaa samanlaisena, ja sitä pitäisi ehkä niin kuin tarkastellakin niin kuin tilastollisesti koko sitä dataa kokonaisuutena. Ja ehkä tässä niin kuin ongelmana on se esimerkiksi nämä mittaukset, tutkimukset, mitä he olivat tehneet vaikka näihin kananpoikiin, ja siellä oli kasveja tutkittu ja muita. Ja niitä on toistettu kyllä ja tehty niin kuin useita sarjoja, mutta ehkä haasteena on tavallaan niissä se, että miten niissä rakennetaan semmoinen vastaavanlainen niin kuin tavallaan tutkimussarja, jotta sitä voisi toistaa. Että miten se tietoisuus, niin kuin useissa muissakin niin kuin tutkimuksissa, että miten vaikuttaa se, että meillä on se henkilö, tietoinen hahmo ja henkilö, ja miten tavallaan rakennetaan semmoinen täsmälleen samalla tavalla toistettava tutkimussarja. Näistä mä kerron tuolla kirjassa esimerkiksi Bengtsonin tutkimuksista, jossa hän tutki hiiriä ja energiahoitamista. Ja esimerkiksi nämä tutkimukset niitä on tehty kanssa useamman 10 tutkimuksen sarja ja toistettu näitä tutkimuksia. Ja niissäkin oikeastaan niin kuin ongelmana on ehkä se, että mikään määrä sitä toistettua tietoa ei ehkä koskaan niin kuin riitä muuttamaan sitä käsitystä, että mistä siinä on kyse. Vaikeutena on just se, että miten niistä tehdään semmoisia toistettavia ja voidaanko me edes koskaan tehdä toistettavaa, koska se aina vaikuttaa myöskin se, joka kokeen järjestää, se kokeen järjestelijä ja tietoisuuden vaikutus, että mikä kaikki vaikuttaa siinä, niin osataanko edes välttämättä rakentaa semmoista tutkimusjärjestelyä, että missä osataan kaikki osat ottaa huomioon. Että ainakin näissä... Jo. On totta kai, joo. Ja kyllä mun mielestä tätä on tutkittu myös, että he on, ja useinhan näissä niin kuin, se, että niistä kirjataan ne tapaukset, niin kyllähän niidenkin pitäisi, että jos kirjataan niin kuin kymmeniä, satoja ja tuhansia tapauksia, joita ei välttämättä voi
samanlaisena toistaa, mutta jos niitä on tilastollisesti merkittävä määrä, niin koko sen datan kokonaisuutena pitäisi kertoa jotakin. Ja yksi tämmöisiä asioita on tosiaan just tämä PR-laboratorion se satunnaislukugeneraattoridata, että joka kokonaisuutena, että yksittäisen mittaussarjan niin osalta niin ei varmastikaan voi sanoa, mutta jos me tarkastellaan sitä kokonaisuutena koko dataa, niin jos ne kaikki viittaa samaan suuntaan, niin pitäisi sehän tietenkin olla jotakin, mitä meidän pitäisi enemmän ymmärtää. Mutta sekin on sama helppo tyrmätä, mutta et niin kuin, kyllä se kertoo jotakin. Et tilastollisesti meidän pitäisikin ehkä tarkastella sitä kokonaisuutta. Et ehkä me ei osata tutkia sitä oikealla tavalla, näitä tällaisia ilmiöitä, missä tietoisuus on mukana. Joo. Joo, kiitos. Sitten oli vielä tässä ainakin yksi kysymys. Joo, hei. Mä olen Elisa Wolf ja mä en ole tiedeihminen, mutta mä halusin tuohon kommentoida tuohon kanapoikatutkimukseen. Mä että jos me mietitään sitä tutkimusta, niin siihenhän, kun me saadaan tietää, jos mä teen nyt sen tutkimuksen, mulla on se robotti ja muuta, niin mähän tiedän, että edellisessä tutkimuksessa se vaikutti tällä tavoin. Ja kun mä lähden tutkimaan sitten ilmiötä, kun mun tietoisuus vaikuttaa siihen asetelmaan, niin totta kai se, että mä en pysty sitä puhtaasti tutkimaan missään tapauksessa. Et sitten jos joku nyt jostain ulkopuolelta keksii tämän saman tutkimusasetelman ja tekee sen ja saa sen saman tuloksen, eikä ole koskaan aikaisemmin kuullutkaan koko tutkimuksesta, niin silloinhan sen pystyy toistamaan aidosti. Mutta niin kauan kuin jos mä ajattelen, että se tietoisuus vaikuttaa fysiikkaan, niin kuin se vaikuttaa oman kokemukseni mukaan, just tämä synkronisiteetti, mitä tapahtuu paljon elämässä, kun oivaltaa, että sä pystyt sun tietoisuudella vaikuttamaan tähän fyysiseen todellisuuteen. Niin sillä tavoin niin kun ne ei ole replikoitavissa ne tutkimukset välttämättä, vaikka meidän tiedemaailma ja tutkijayhteisö ajattelee, että ne voidaan toistaa, mutta yleensä tutkimuksia ei voida toistaa, että siihen vaikuttaa aina se edellinen tutkimus. Sitten mä mietin siihen tohon, että mikä se tietoisuus on, että tavallaan miten siihen pääsisi, että jos sä oot siinä simulaatiossa, miten sä pääset käsiksi sinne taustalla oleviin tekijöihin, niin oma kokemus on just se, että meditoidessa sä irtaudut tästä todellisesta tai tästä oliosta, mikä mä nyt tässä on ja miten te näette, mutta mä pääsen johonkin syvempään asiaan. Mutta sitähän se on mun omakohtainen kokemus ja mä en pysty sitä mitenkään teille todistamaan, vaan se perustuu siihen mun kokemukseen, jolla ei ole niin kuin, tavallaan tieteellisesti mitään merkitystä, mutta sillä on merkitys tietysti mun elämän kannalta. Ja sillä loppupeleissä sitten kuitenkin tässä maailmassa, että miten mä koen tämän maailman omalle itselleni, niin sillä on merkitys. Ja se näyttäytyy juuri noin, että mä pystyn sillä tietoisuudella vaikuttaa. Niinpä, joo. Näin. Tällainen kommentti. Kiitos esityksestä. Kiitos. Joo, tuosta mitä puhuit, just tämä aloittelijan tuuristahan puhutaan usein, että ensimmäisellä kerralla saa parempia tuloksia ja sitten kun sä teet toisen kerran saman toistat, ne tulokset onkin merkittävästi huonompia. Ja tavallaan kun kuvittelee tietävänsä, että miten se toimii. Itse asiassa tätäkin oli jossakin tuolla noissa tutkimuksissa, niin oli tutkittu sitä, että miten ensimmäisellä kerralla niin saatiin just, että se oli selkeästi nähtävissä aina se aloittelijan vaikutus, aloittelijan tuuri, ja miten sitten toisella kerralla tuli huonommat tulokset, että taas seuraavilla kerroilla sitten se alkoi parantua. Ja miten sitten ryhmässä, kun tehtiin näitä tuloksia, niin ne sitten muuttui taas, että ryhmäkin vaikutus oli näkyvissä. Mutta tämäkin me puhutaankin siitä, että aloittelijan tuurista, mutta se on niin kuin kokeessakin nähtävissä. Ja miten tämä sitten oikeastaan pitäisi ottaa huomioon, että jos toistetaan tällaisia, ei me tiedetä. No niin, kiitos. Tässä nyt on sikäli ollut aloittajan tuuria, että me ollaan pääsemässä täältä varmaan varttia väillä pois, eikä tule semmoista pitkää luentoa enää, paitsi minulta. Niin Tuli niin pahat uhkavaatimukset tässä, että piti pitää tiukkaa. Niin tässä on muutama minuutti aikaa, mutta sanoisin, ennen kuin ruvetaan kiittelemään, niin pari sanaa nyt tässä. Meillähän on ollut tästä simulaatiossa elämisestä ihan hauska esitelmä niin kuin hyväksi pohjustukseksi tälle. Ja sitten monia juttuja tuli esiin, mitä täällä on pohdittu, niin kuin kävitkin siellä Laurikaisen luennolla.
Niin nyt tästä on syntymässä hauska kokonaisuus, kun ajattelin tätä sun puhettasi, että Juhan Samela puhuu 2 viikon päästä, mikä rooli on laskennallisella fysiikalla luonnontieteellisessä selittämisessä, niin sulla oli tämä laskentaongelma siellä esillä. No sitten on ajan arvotuksen, huomasit jo itsekin, että se menee läheltä. Ja sitten Kullerva-Rainion keskustelu. Niin Kullerva-Rainionkin varmaan keskustelussa löydetään yhtymäkohtia. Ja sitten lopetetaan tähän havaintojen teoriasidonnaisuus fysiikassa ja kosmologiassa. Niin halusin vaan tehdä nämä tunnetuksi, kun kommunikaatio pelaa, miten pelaa näin aikanaan korona-aikana. Kysyisin nyt sitten vielä tuosta esitelmästä, ei siihen tarvitse vastata, mutta Platonista puhuit niin kauniisti, niin onko sinulla mahdollisesti Leibnizistäkin jotain kaunista sanottavaa, kun on tämä panpsykismi-ajattelu ja tämä niin voimakkaasti tässä? Oli itse asiassa kirjassakin jotakin hänen ajatuksistaan, mutta ei nyt ehkä tähän tule mieleen mitään lainausta varsinaisesti. Mutta... Ei mitään, minähän ostin kirjan, niin sieltä se löytyy ja varmaan moni muukin. Täällä on enää kuin 2 jäljellä, mutta nyt ei enää tehdä kauppaakaan. Nyt marssitaan Hanhen marssissa alakertaan ja toi hissi on semmoinen, että siinä on vaikeat nappulat, eli vaan jääkö sinne hissiin lukkoon. Toinen hissi on siellä vähän kauempana kulman takana ja portaat on varmat, mutta taloon ei saa jäädä harhailemaan. Kiitoksia kaikille.